Aikaisemmin särku kaikkeen tubettaja aunpalta on tosi hienoja, mutta sit niinku mun näyttää tältä. Mikä menee väärin? Pari muuttuja. Meidän piti lähteä Leevin kanssa kauppaan. Tossa näyttää muuten Leevin käden. Piti lähteä Leevin kanssa kauppaan, mutta mä nyt teen kompromissi. Mä oon silloin leffaa. Niin käy sitten siinä samalla jumbossa hakeen leipää, koska kaikkea muut mulla on. Mä joudun safkaa koko viikon tortilloita, koska meillä on 36 tortia alettu tuolla kaapissa, mitkä menee vanhaksi. Tässä näette nyt Leevin käden, joten parempaan en pysty. Sori. Leevi lähti äsken ja mä jäin yksin kotiin. Kello on 10:03 ja mä lähden kohta naapurin syömään mummolle ja papalle ja kertoo vähän matkasta. Mulla pyörii tuossa taustalla Orange is the New Black. Mä oon aivan koukus. Saatiin joululahjaksi Netflixi, niinku Henkan kaa, tai edes koko perheelle, mut silleen you know. Niin mä oon jäänyt ihan koukkuu tähän Change Versioniin ja mä oon kattonut Under the Dome jo, mut siis Netflix pilas ja paras elämää huomattavasti. YK:n Syyrian erityislähettiläs Staffan de Mistura. I was just gonna go and get myself a perky cup of coffee. Koska mä en ole varmasti ainut, joka saa aivan jäätäviä tehdä semmosia mielitekoja. Esimerkiksi jos te teette keksitaikinaa, niin te haluatte syödä mieluummin sen taikinan kuin te nyt keksejä. Mä en ole varmasti ainut. Mä löysin nyt vihdoin semmosen reseptin. Tai kyllä mä tiesin, että on olemassa, mä en ole väksynyt googlaa asiaa, mutta semmoinen resepti, niinku, että sä voit syödä sen taikinan, että se ei niinku tee pahaa sulle, koska esimerkiksi rauhakananmuna ei ole hyväksi sulle. Mä nyt löysin sen ja mä ajattelin kokeilla. Jos se toimii, mä heitän linkin tohon alas. Valmiin taikinan pitäisi näyttää about täältä. Tää näyttää vähän jätskiltä. Mutta tää näyttää semmoilta aina kuin siinä kuvassa. Nyt testataan, että onko tää oikeesti hyvää. Mä nyt maistan tätä. Tää näyttää siitä, mitä se näytti siinä kuvassakin. Ja tän sekaan voisi laittaa vaikka jotain suklaapaloita tai mitä vaan. Mut mä nyt teen pelkiltään. Ja nyt maistetaan. Okei. Tää on elämä. Ja mulla meni tän tekemiseen ehkä 5 minuuttia. Mä laitan ohjeen suomeksi tuohon alas niin kaikkien noin desilitramitoilla. Niin päästä itse kokeilemaan, koska tää on ihan sika hyvää. Mulla on tässä ATM-meikkaukset meneillään. Kello on 6:30 ja mulla tulee muuten copyright tästä biisistä. Näin. Mä oon aivan rakastunut. Äiti osti jossain vaiheessa tämmösen contour paletin. Ja tää on aivan loistava, mut kumpikaan meistä ei muista enää, että mistä toi on. Ja mua turhauttaa se niin paljon, koska tää on ihan sika hyvä. Ja täällä on vaan yksi kämpäs noita, että aina jos äiti lähtee reissuun, niin mulla ei oo sitä. Se on järjettävää. Mutta tosiaankin joo, mun pitää tunnin päästä lähtee. Mulla ei mitään kiirettä, mä oon ihan valmis. Mä olin kiitollinen. Mun iho koki jonkun pelastuksen siellä Espanjassa. Ja mulla ei oo ATM niinku mitään finnejä mun naamassa. Se on yllättävän puhdas. Ja mä en tiedä miksi tässä valossa näyttää siltä, että mun meikki on jotenkin semmonen outo, mut trust me, se näyttää oikeastaan hyvältä. Mä en varmaan ikin maininnut mitään siitä, että mä omistan Kylin tän Matte Liquid Lipstickin. Ja tää on siis sävys Cocoa. Ja muistan siis silloin, kun mä tilasin tän. Mä halusin paljon enemmän sen Candy Cane, mut itse asiassa kun mä oon käyttänyt tätä, niin mä tykkään tässä tosi paljon. Tässä on vähän sellainen pinkki undertone. Sen takia mä uskon, että mä niinku tykkään tässä ollenkaan, mutta on oikeesti ihan jees. Ja tykkään käyttää tätä. Ja mä en tiedä miksi mä laitoin huulipunaa, kun mä olin leffaa, mut mulla oli semmonen fiilis vaan, että halus laittaa jotain. Mut joo, mä oon nyt tässä valmis ja mun myös vaihtaa nämä vaatteet. Mä kyllä että mä voisin lähteä vaan lökkäräksi meidän leffaan. Mut niin. Mulla on 25 minuuttia aikaa. Ja musta mä nyt tässä maiden loppupuolella selitän hirveästi kaikkea. Mut mä en tiedä siis tässä käy aina. Okei, Aprilissa selvittiin leffaan, niin me saatiin sniikattua meidän ruuat tänne sisälle. Traumaattinen Hese-kokemus. Joo, me käytiin Hesessä, mut en käy kyllä ikinä uudestaan. Niinku, siis kuinka vaikeeta on laittaa 2 ranskalaiset pussiin. Ei. Tää on nyt astetta pimeämpää, koska mä en saa ottaa valoja päälle, mutta mä selvisin just himaan. Ja mä en pysty tehdä, kun sä katot mua. Mut siis ihan oikeesti siis, mä otin kattoo se Vaiana-leffa. Ja siis elämä. No sä et tiedä tulla katsomaan sitä. Mut niinku siis
yksikään Disney-leffa ei ole ikinä pettänyt mua, ja ei pettänyt toikaan. Siis menkää katsoa ihan vaan sen takia, että siellä on kukka ja possu. Se on niinku elämä. Niinku ihan oikeesti. Elämä. Mutta tosiaankin kello on nyt jotain yli 11. Ja mä ajattelin lopettaa tämän päivän tähän. Toivottavasti tykkäsitte. Ja mitäköhän muuta. Se ohje siihen reseptiin löytyy just alhaalta. Ja mun sosiaaliset mediat on alhaalla ja me nähdään ensi videossa. Moikka!